pitäis olla. Ai! Se on otettu jo nyt. Palaako sulla, Arttu? Joo. Joo. Lastuuko se? Ajattelin vielä ajaa, kun sulla on ensin tajannut. Kolme puoli minuuttia edellä. Hyvä. Hyvä. Yes. Hyvä. Sama lenkki uudelleen. Ajat sun jalkojen juuresta tästä kasin tältä sisäpuolelta. Joo. Ihan pikkasen tonne kallion päälle. Ei tarvii mitään hirveitä. Joo. Varot jonkun tota etävuodessa, että saa vahingossa, että se menee lähelle tuota kutosta tuolla. Riippuu miten sä käännät sitä. Nyt sulla ei mennyt niin kuin varmasti joo. Sitten vauhdilla 7 ja pitää vähän oikeeta laittaa, mutta käy ottaa sieltä hyvän linjan. Siitä just oikeassa laitassa. Jalkoisjuudesta. Tänne kiireellä sitten. Nurmikolle varoitettiin ja käännös täällä sitten tarjoutuneet ylös.
siinä digillä nyt ympäri. Kato, tuossa on sinistä viivaa. Tästä. No älä sinne ajaa. Vielä voi. Pakki. Ja nyt sinne vasemmalle ihan päälle voi mennä. Tähän sen. Kyllä mennä.